Mä ajattelin nyt tehdä mun ensimmäisen videon. Eli tarkoitus olisi pelata OPPVPtä. Et silleen otetaan vaikka toi noin. Sitten nyt olisi tosiaan tarkoitus sinänsä pysyä mahdollisimman kauan elossa. Että pystyttäisiin mahdollisimman kauan elossa. Ettei mua tapettaisi ja silleen. Mä yritän olla kuolematta tässä näin. Juu, eli tosiaan olisi tarkoitus nyt pelata tätä videoa eteenpäin ja mennä alas. Sitten mennään vaikka. Pitää aina mennä tänne näin. Nyt pitää päästä tosiaan piiloon nyt muut pelaajia, että mä ei tapettaisi ja pitää saada pidettyä näkömät itsellä. Pitää mennä tästä aukion läpi ja kiivetä tuonne puuhun. Ennalkaan. Kiiveen tuonne nopeasti ja sitten käytetään enderpearvia ja niin edespäin. Elikkä tohon puuhun. Siis tarkoitus. Näin. Täältä voi vavittaa kaikkia muita. Tosiaan tän mapin nimi on mineverse.com vai .net, en muista kumpi se oli. Mut tää on kiva pelata ja sillä ei ajattelin aloittaa, koska mä oon tätä niin paljon pelaillut. Ajattelin sen takia aloittaa takkaan. Mä oon kehittänyt tässä aika paljon ja pitäis vaan ottaa, että se tulee tyyppejä ja päästä vähän pitemmälle silleen ja silleen jännä. Ja nyt se meni varmaan nytkin. Joo, niin pitäis. Mitä? No, mennään sitten tapellaan sitten muuta vastaan maasta. Joo, mennään tonne jännän paikkaan. Nyt olisi siis tarkoitus pysyä elossa ja tapella nyt muista vastaan ja saada hyvää kamaa. Niin mennään sitten täältä näin ja hiivetään tosta noin hienoja könnyksiä pitkin ylös. Sitten käydään kattoo, onko siellä ketään, niin voidaan käydä varmaan tappamassa joku. Katsotaan, jos pystytään kovittamaan. Olisiko tuolla? 2. Räntejännys. Joo. Nyt voidaan koittaa tosta näin. Osuuko? Ei. Se ehti just sinne teleportata sen eteenpäin. Opsista. Nyt nää kuoli. No, aloitetaan alusta sitten. Otetaan noin airon tosta noin. Käyhän nämäkin. Nää ainakin mulle käy ihan mainiosti. Jännä. Aloitetaan nyt. Sainkin paremmin. Ja sit sanokaa tosiaan vinkkejä, mitä kannattaa tehdä ja mitä ei kannata. Ja jos jää jotain paitsi, niin sanokaa vaan. Kaikki mielipiteet on otettavissa vastaan. Niin, ei, haluan taas. Mikältä päivänä. Koitetaan sitten näitä. Jos nyt ei kuoltais niin helposti. Kyllä. Mennään taas siihen talon katolle. Yritetään tappaa. Tarkoitus olisi tappaa. Tosiaan.
Mä kuolin taas. Tää on tosi reilua. Että tää on mitään. Katsotaan vielä nyt aloitan. Otetaan ne arsetti. Eli kun kirjoitatte, jos ette ole pelannut tätä vielä, niin jos kirjoitatte esimerkiksi git, niin siihen tulee semmosia juttuja, lukee semmosia, oliko siinä tank, iron, archer, knight. Sitten siinä oli mun mielestä joku noob-juttu ja tuossa kirjoittaa git, niin siinä on tank, iron, archer, knight, paladin, noob ja OP. Ja sitten ne niinku pystyy käyttämään jotain juttuja, voi käyttää vaan kerran ja jotain vähän enemmän. Et niinku se on sillä aika hyvä, että pystyy niinku käyttämään sille vähän enemmän. Ja kun on enderbiardi, niin voidaan heittää se tonne. Nyt mennään vaikka tänne näin. Sitten tänne kirjahyllyyn sekaan. Tänne on mitään järkeä. Voidaan sitten vasta koittaa mennä tonne. Jos saadaan pankki. Mennään vaikka tänne. Mikäs paikka tää on? Mikä huvittava paikka, niin vaihdetaan paikkaa. Tapettiin, kun yksi oli tuossa lattiassa. Niin, joo. Eli nyt mä voisin ottaa kameraa tuosta. Seskoa siitä tai ottaa kameraa. Otetaan kameraa tuolta pois, mä pärjätä näillä. Eli jotain jännä. Mennään mun oman tyypin maa. Vähäks outo. Mut joo, ei saa. Koitetaan värjätä. Ja joo, mulla on ollut kurkku nyt vähän kipeä. Älkää ihmetellä, jos on ääni vähän mennyt. Ja mulla on niin. Että video lähestyy varmaan kohta loppua, mutta ehditään yksi matsi vielä ottamaan ja sit varmaan lopetellaan. Otetaan tosta stäkkiä. Taistelemaan urheasti. Joo, eli niinku, jos yrittelette vähän niinku auttaa mua niinku tilailette kanavaa ja niin edespäin. Ja jos tykkäsitte, niin laittakaa peukku ylös, jos ette tykännyt, niin laittakaa peukku alas, niin kaikki menee hyvin. Mut joo, moro!